Ichiko, 13-vuotias. Olen ollut yleensä normaali ihminen, mutta äkkiä tulikin valo ja minusta tuli cosplayerja. Oikein Japani des. Haluan olemaan paras kossaaja ja kavaiin tyttö ikinä. Ja päätehtäväni on nyt löytää senpai. Älkää tuomitko, olen vain hassutteleva söpö tyttö, jolla on tosi paljon kiihkui kavereita. Kiisun meiningillä ja jotain muita elukoita. Pitikö mun laulaa tässä? Ei haittaa, kun te tiedätte sanat. Tää on cosplaydaajan unelma. Nää tytöt on tosi kavaides. On aika muuttua. Tehdä uusi puku. Desukkoniin. Nyt on senpaimme kadoksissa. On aika löytää meidän hieno poju. Oi, hän katsoo meitä. Showtime! Takki sydämeni lyö. On tolla kissulla jokin ongelma meitä kohtaan. Hän on kristillisdemokraattia. Se ei oo kiva. No. Katso, meillä on kuuleja senpaita, mutta minulle kelpaa vain yksi tietty. Hän minua jos pitelisi joskus öisin. Ehkä hän onkin nainen. Tovete my sweetheart. Se on niinku ihana ihku sydän, semmonen sydän, mikä se pideti just tuosta oli ihanasti. Ihkua. Ichiko? Ichiko? Miksi? Hän näki minut nyt cosplay-asussani. Hän on kyllä rekkalesbo, mutta en tiedä, onko hän nähnyt tällaisia outoja juttuja. Olen kawaii desu, Kitty. Odota! Kili. Ayame-kun on rekkolesbo. Lesbo. Kiitoksia aamupalasta. Hei Ichiko, miksi et sä syönyt tätä riisiä? Mitä sä et syönyt tätä? Mitä on tapahtunut? Onko jotain vinosti? Kaikki on aivan normaalisti, äiti. Ei minä usko sitä! Ota vähän nyt kalaa. Minä oikein survoin sen pilluni kautta sinulle. Ei, kiitos. Mitä, eikö kalapillu kelpaa nykyään Ichikolle? Minä tein sen varta vasten, haudutin koko yön siellä sisällä, niin eikä hänelle kelpaa. Voi ei, pitääkö minun kustua sen päälle, että se maistuu? Miksi meillä on näin lapsellisia vitsejä? Mun vanhemmat on niin tylsiä ja tavallisia. Ei ymmärrä mun ihkua cosplay-elämää. Tässä on mun upea japanilainen koulu, jonka eteen mä tein töitä. Ajomanava! Huomenta vain. Hei, oot sä tehnyt läksyt? En ole. Hei, voidaanko me mennä joita tekemään tonne pukuhuoneeseen? Totta kai, rakastan joita. Kop. Ding dong, ding dong. Paka. Olen niin kawaii. Mut mä en oo tarpeeksi kawaii. Rekkolespa ei huomaa minua. Haluan, että saan hienoja crossplayeja senpain itselleni. Aivan niin! Flappa. Ichiko? Mitä vittua? Miksi kaikki? Hän näkee kaikki minun nolot asiani, mitä teen suloisena. Mutta hän ei silti huomaa minua. Yritän olla vain söpö, eikä hän huomaa minua. Din, taka, tum. Onks joku hätänä? Ei mikään. Kyllä mä tuun. Jaa, on pakko tehdä.
nyt kaikkeni, olla niin otaku kawaii des neko. Mutta kun hän ei huomaa minua, onko minussa vikana? Miksen kelpaa tuolle crossplayalle? Minun pitää ehkä luovuttaa ja hankkia joku juripari. Jumaja! Aha. Näinkö on? Tuottako rekkalespas ne rakastat? Todella ällöttävä perse. Mutta mulla on suunnitelma. Se, että hän pääsee Disneylandiin. Kello on 8.07. Onko hänessä jotain vikana? En kyllä nyt ymmärrä tuota hajua, mikä nyt... Hei Ichiko! Onks sulla kaikki hyvin? Sä et vituta mua. Ei ole mitään hätänä. Mä tiedän sulle tosi hyvän jutun. Älä venytä kasvojani. Sulla on tullut ihraa tohon poskiin, niin mä ajattelin ottaa ne pois tällä. Nyt on ihra lähtenyt. Ichiko-chan! Voit kertoa meille ongelmista, vaikka kukaan ei välitä minusta. Joo, ei välitäkään. Tulimme juuri pukukopista. Anteeksi, minäkin tulin. Minä olin hänen persettä. Ei, minä pärjään nyt ihan yksin. En halua juria tänään. Haluaisin ihan vain heteropanoa. Jaa! Miekot! Miekkoja! Ja mato! Kukku ja mato! Kumpi hän on, en tiedä. Dori Ari! Ai, mä kuulin, sun keppi on ihana. Cosplay-esitys on käynnissä. Yamato iskee! Ihana crossplayaja! Sä oot niin kawaii! Kawaii! Hän ottaa asunsa pois. Hän pyyhkii hikeä. Ei minulla hajuvesi siitä! Kia, hän katsoo minua. Kaikki ne ruskeat hiukset! Ihanaa, Kuka on päähenkilö täällä? Take me. Onko kaikki kunnossa? Sinä et ollut tänään niin hienosti esityksessä. Niinkö? Esityksestäsi puuttui se. Tiedät kyllä se. Eräs tärkeä kohta. Ei sinä tehnyt sitä. Flashback. Ei hätää. Tee se toisessa esityksessä. Niin saamme kaikki naiset. Laita asusi kuntoon ja pindaa kunnolla. Joo. On vaikea olla crossplayaaja. Miksei muuten se yksi ole tullut minua vastaan tänään? Hän ole ollut creepy itsensä. Mietin, enkä minä olekaan tarpeeksi. Sweet. Kello on 8:10. Ichiko on kyllä pöytää jo 30 minuuttia jotain putsannut. Ehkä se on hänen mällissään. Anteeksi, olemme nyt kiinni. Ei. Lekkolespa. Hän on täällä! Onko täällä se yksi punapää? Hiljaa, en ole kavaides. Häh? Mitä? Kuulut sinua? En ole nyt kavaides. Hän sanoi, että hän ei ole yhtä kavaides! Vittu, mikä freak. Saatana. Onko jokin hätänä? Ei kavaides. Okei, ymmärrän kyllä. No ei se mitään, jos hänelle kavaides. Minä sitten lähden. Anteeksi, että minä häiritsin. Minä tuon teille joskus jotain karkkia. Hei, mikä on hätänä? Hei, come on, ryhdistäydy. Pääse pystyyn. Miku. Senpai. Tämä maailma on hirveän tuhoisa. Tämä maailma on väärin. Nuo ihmiset, tuon yhden keskellä oleva hiukset ovat hirveät. Ihmiset, te ette osaa mitään muuta olla kuin otakuja.
Se yksikin on vain cosplayaaja. En ymmärrä, miksei hän voisi lopettaa sitä. Flashback! Mikset sinä voi? Olen Jandare. Mikset sinä voi liittyä meihin? Vittu, mikä melu täällä on? Mutta, okei. Minä lähden nyt tähtiin ja etsin hienon örkin. Tämä on hyvä paikka tehdä lisää kristillisdemokraatteja. He aikovat kuitenkin puolustata maailmaa ja pelastavat koko universumin noilta typeriltä saasta lesboilta. Puli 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 Tuo näyttää siltä aamumälliltä, mikä minusta tuli tänään. No, minä nyt sanon sinulle demokraattini, että sinä ja minä päätämme tuon cosplaydajan unelmat. Ja eikä hän ikinä saa sitä rekkalespoa itselleen. Hän joutuu kääntymään meihin päin. Rukoilla minua polvillaan. Miksi olen niin ruskea? En tajua tätä. Oi vittu. Ja autotkin kulkee niin kova. Ja nyt leikin, että ajattelen häntä niin kuin animessa. Mietin ongelmaani, kun hän ei hän huomaa, että minulla on aivan uudet otakuvaatteet. Ja minä pystyn tähän! Minusta tulee maailman paras otaku, aivan taatusti. Lupaan olla se. Kello 8:15. Se ottaa paidan pois! Heitä se mulle! Se rippaa! Sasuke! Eiku... Suki des! Aisteru! Seuraavana vuorossa painimiesten litkuttelua. Olet paras cosplaydaaja ikinä! Otaku! Hei, Ichiko! Ichiko, odota! Miksi sinä seuraat minua? En ole tarpeeksi kavaides. Ichiko, miksi oikein juokset? Ichiko, kavaides! Sanoiko hän? Sanoiko hän kavaides? Miksi sinä oikein juokset? Kavaides? Etkö tajua, että olen lihonut? Yritätkö sinä? Et. En ole taatusti. Onko jotain tapahtunut sinulle? Kerro minulle, jos jotain on vialla. Ayama-kun, Mitä? se oli hienoa, että voitit äskeisen cosplay-kisan. Odota! Nyt on aika. Mitä tää on? Tyttömäinen ääneni palasi. Ei! Kristillisdemokraatit! Ne ei pysy kaukana täältä. Kristillisdemokraatit! Ei, minä kuristun. Ei, pinderini lähtee. Ichiko, mene vittuun täältä. No! Mitä minä teen? Taas he tulevat estämään tahdon 2013. Sen pitää toteutua. Ja että mä cosplaydaankin
Vaki, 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 vaki. Wada, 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 wada. Wada, wada, wada. Cosplay on valmis. Ei hätää, hei. Hän ei ole vielä kuollut. Ehkä. Tai no en ole kokeillut puksia. Mutta ei hätää, hei. Minulla on vain yksi kohde tänään. Mitä tarkoitat? No se, että minä aion repiä hänen binderinsa irti, että hän ei ole enää ikinä miehekäs. Ja sinä et halua enää häntä sempaiksesi, ja sinä haluat Haluan hänet sempaiksi, vaikka hänellä olisi tissit. Strawberry Belli! Kello! Rippon strawberry! Shine, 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 shine! Oletko kunnossa? Luulitko, että kristillisdemokraatteja... Timo Soini! Tämä on viimeinen ehtoni. Nyt liity meihin kristillisdemokraatteihin ja lupaan, että sinä tulet aina elämään onnellisena meidän Jumalamme kanssa. En tiedä, onko sellaista oikeasti olemassa, mutta kuitenkin. Timo Soini, älä koske häneen! Joo! Joo! Tämä kun... Joo, mä tee! Minä voin lopettaa vain yhdellä ehdolla. Mitä? Mitä sinä haluat minusta? Hei, olen jo sanonut sen monta kertaa. Haluan, että olet minun. Et halua tuota rekkalespoa enää. Tajuatko? Nyt pannaan. Lopeta! Ei! Haluan juria ja hoita tehdä ihania kavaides juttu. Ajamakon, älä kuole, senpai! Mitä tämä on? Tunnen jotain outoa lämpöä. Mitä? Gay power! Missä minun rannekkääni? Mitä tämä on? Älä! Tämä on katsos! Sateenkaarivoimaa! Et tule koskaan voittamaan meitä! Sateenkaarivoimaa! Lesbouden ja homouden voimaa! Kaikkien kuuluu antaa rakastaa! Jopa meidän cosplaydaajinkin! Din, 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 din. Sateenkaarivoima latautuminen! Meikkiä ja glitteriä! Ja homoja! Ei jytkyä, ei rytkyä, ei tänään tule hytkyä. Lähetään kotiin! Mitä vittua tuo nyt oli? Sekin friikki. Nyt on sinun vuorosi. Jos minä nyt voittaisin tämän, niin... Tai siis häviäisin, niin ei tästä tulisi kyllä yhtään mitään. Mä lähden nyt himaan. Mutta muista, sinulla on aina vaihtoehto. Tule meihin! Ajamakon, hän on kunnossa onneksi. Mutta cosplayni ei ole vielä valmis. Hän haukkusi minut V-boksiin. Ehkä minä olen vain onnellinen, että hän on kunnossa. Kili, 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 sparkle, sparkle. Hei taas! Ei, odota nyt. Hei, sori se edellispäiväinen. Mä luulin se on todellakin isoksi V-box, mutta sä oot ihan söpö mun mielestä. Haluatko kertoa sun nimes? Hän ei tajunnut minua. Hyvä. Minä sanoin sen aikaisemmin. Olin Neko Kawaii Des 69. Tule tykkää mun Instasta. Hei, odota nyt! Olisin halunnut vaan tietää, onko sillä Facebook-sivu. Onnittelut cosplay-voitostasi. Kiitos. Sinulla on upeat cosplayt ja saat pindata hyvin, olet niin miehekäs.
Vaikka oletkin nainen, olet todella ihana miehekäs. Olet niin cool. Ja kakkoi, anne sukkoi. Ichiko, Niin? minulla on... Kiitos kun tulit katsomaan juttujani. Onko tämä mahdollisuus? Saanko ne tsempaikseni? Voin kuvitella sen pillun tuoksun. Mitä? Mikä tämä on? Minä ajattelin, että sinä varmaan haluat BDSM-leikkejä. Haluan, että tässä lähin kutsut minun mestariksi ja olet polvillasi alasti aina oven edessä. Vai mitä? Nyt on aika mennä spämmimään sinun persettäsi. Senpai, odota! Voimme ensiksi tehdä tätä ja tätä ja tätä. Voin kertoa sille kaikki. Minulla on paljon juttuja. Me olemme ikuisesti panemassa toisiamme ja lätkimässä. Jei. Kyssu, olen pettynyt sinuun. Olen niin pahoillani, Päivi Räsänen. Mutta Ihan sama. Minä laitan toiset toimimaan. toiset? Häh? Mitä? Ihan kun kuulisin jotain. Terve, kaveri! Ei! Kuka sinä olet? Hei, minä olen... joku. Ei tämä kiinnosta, tämä jakso loppuu muutenkin. Mysteerisiä hahmoja. Ei! Minä haluan olla se, jolla on isoimmat korvat. No! Tiedi! Kello on 8:26. Tin, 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 tin. Kakkuja ja söpöjä juttuja. Cosplayta! Jee! Voidaan mennä animekoniin. Siellä ostetaan kissankorvia kaikille. Ja sitten Dragoniin kalleimpaa. Doisisimielle mennään ostamaan pornoa. Missä se jaoi mies on? Kaduilla tuijotetaan, kun ei ole vaatteita. On tällä tytöllä verta hiuksissa, kun on puku tehty tosi hätäisesti. On paska Veebo. Veebo oppi paska Veebo. Lalla, jee, päällä ollaan. Jystetään Dragoniin. Siellä kaikki Veebomme kokoonnumme. Ollaan ihan kaikki yhdessä, vaikka vihataan toisiamme. Lalla, toki, toki. Toki On ihana olla Veepo. meitä ei kiinnosta. Me ollaan maailman parhaat kossarit. Nähkää meidän upeat puvut. Me Ja mennään kilpailemaan. Ollaan parhaita. Ollaan. Ja nyt meidän kahvilaan osallistutaan. Jee. Uhu.